No niin, tervet taas kaikille katsojat ja muutkin randomit, ketkä pääs paikalle. Eli nyt on se arvonta, mikä alkoi maanantaina. Ja nyt niin kuin arvottaa se YouTube-puolen voittaja Discordi. Arvonta päättyy vasta sinne 9:30 aikaa illalla. Potti arpoisi automaattisesti. Eli vielä on mahdollisuus tämän videonkin jälkeen, jos ette voita, niin tulla Discordiin. Sillä on hashtagin arvonnat ja sinne liitytte arvontaan, niin teillä on siellä toinen mahdollisuus voittaa, jos et tänään voita, mutta joo. Tämmönen YouTube random kommentti pikkeli tässä on ja viimään tämän mun videon tämän URL-osoite, jos näette, laitetaan noin, se laittaa kommentit siitä. Saa nähdä, mitä kommenttia sitten on. Niitä on 973 uniikkia kommenttia, eli jos olette laittanut saman kommentin vaikka 5 kertaa, niin niitä ei lasketa. Eli jo yksi käyttäjä per kommentti tämä ottavan ne, mutta joo. Täällä on sitten tämä arvonta painike. Tästä kun mä painan, selvii tämä YouTube-arvonnan voittaja. Ootteko valmiina? Alkaa nyt. Eli onnea kaikille vielä kerran. Saa nähdä, kuka voittaa. Oi, oi, oi. Okei. Voittaja on NSP alaviva Jeuse. Kiitoksia hyvistä videoista ja striimistä. Saman malli, okei. Eli voittaja on tässä. Näin. Ota yhteyttä Vinnuun tuolla YouTuben puolella. Vaikka tämän videon kommenttiin laitat, että voitit, niin mä annan sulle sen lahjakortin Steamiin. Eli onnea kaikille. Ja vielä kerran, ketkä ei voittanut, liittykää Discordiin. Sinne vaan 9:30 aikaan potti arpo tänä iltana voittajan. Joo, kiitoksia kaikille osallistujille. Lapa lopettaa tähän. Ja Jeuse, ota yhteyttä kommenteissa ja turha yrittää huijata kenenkään tekemällä samanlaista tiliä. Jäätte heti kiinni, eli turha yrittää, mutta joo, kiitoksia kaikille. Jatketaan illalla live-streamin parissa alkuillasta. Summerkaaria tulkee sinnekin. Kiitos kaikille, se on morjens. Ai että kun on hyvä. Paskas housusta vaikka, leipä ei ole.